itse asiassa nyt vasta kuuluu äänet. Eli mulla oli striimi muteilla tuolla toiselta koneelta. Eli aloitetaanpa alusta. Tervetuloa striimiin, arvoisat katselijat. Teitä näytti kaksi kappaletta siellä olevan. Ja nytten olen hyvin pahoillani, että tässä saatte katsella hetki aikaa heiluvia huulia. Mä laitoin tältä omalta koneelta mikin päälle ja äänet päälle, niin että Pyry pääsi itsensä esittelemään. Mulla on siis täällä striimissä seurana Pyrysaarella. Hän saa kohta esitellä itsensä. Ja mä itse asiassa puotan tuosta vielä vähän äänentasoa, ettei rupea särkemään. Mutta joo, tervetuloa striimiin, voit esitellä itsesi. No niin, kiitos, kiitos. Eli nimi oli tosiaan Pyrysaarella. Mä oon Varsinais-Suomessa ikäni asunut ensin Paraisilla, sitten Naantalis. Nykyään asun Turussa. Mä oon 26-vuotias. Mä opiskelen tieto- ja viestintätekniikkaa Turun ammattikorkeakoulussa. Mä oon Varsinais-Suomen Piraattien puheenjohtaja. Mä oon Piraattien kuntavaaliehdokkaana Turussa. Ja hetkinen, nyt mä rupesin miettimään sitä, että mitä mä sanoin viime esittelyssäni. Kerroit, että sinun sinua voi äänestää numerolla 368. Muistinko kyllä oikein? 368. Joo, ja mä tosiaan kerroin sitten itse, että minä olen 39-vuotias. Ja tuossa maaliskuussa itsekin olen lopetellut ammattikorkeakouluopintoja. Jäi vähän kesken tieto- ja viestintätekniikan insinööriopinnot, eli meillä on sama ala Pyryn kanssa. Ja tälleen muuten niin mä oon vuoroviikkoisä. Mulla on kaksi poikaa, toinen on 11-vuotias ja toinen on 13-vuotias. Ja on päässyt suureksi ilokseni kertomaan pankeille, että olen puoluevaltuuston puheenjohtaja, joka tarkoittaa silloin sitä, kun on poliittisen puolueen johtavassa roolissa, niin se täytyy ilmoittaa pankille, että on vaikutusvaltainen henkilö. Sitä vaikutusvallasta voidaan montaa mieltä olla, mutta kyllähän meillä kuitenkin on ehokkaita vaaleissa. Meillä on tällä hetkelläkin valtuutettu ja meillä on tällä hetkellä monessakin kunnan luottamustoimessa ihmisiä. Ja itse en ole näissä vaaleissa eholla, mutta huomenna alkaa ennakkoäänestys ja se tarkoittaa silloin sitä, että minä rupean olemaan varalla näissä kotivaalitoimitsijan hommissa. Täällä Vantaalla niin on ja koko Suomessahan se on nyt mennyt ennakkoäänestys 2 viikkoon tämän koronatilanteen takia. Ja mä oon saanut koronapiikin, niin mä pystyn ottamaan ääniä vastaan myös jopa koronaa sairastetta ihmisiltä ja heitä itse asiassa varmaan aika iso osakin niin kuin meidän ihmiset, ketkä äänensä kotoa antaa, niin ovat kotikaranteenissa. Mutta aloitetaan tätä striimiä silleen ns. Ei-poliittisesti, puhutaan meitä kiinnostavista asioista ihmisinä ja ei varsinaisesti poliitikkoina, että minkälaisia juttuja sä oot puuhannut, sä kuvailit, että sä oot monialanörtti. No joo. Mä oon luonteeltani semmoinen ihminen, että mä tykkään paljon pohdiskella asioita. Ja ne pohdinnan aiheet tuppaa vaihtelemaan todella radikaalisti monen eri asiaan. Et ehkä jos me ruvetaan miettimään sitä nörttikäsitettä sillä tosi perinteisellä tyylillä, niin ehkä mun tapauksessa se päällimmäisenä nousee esiin videopelien kanssa. Että mä pelaan tosi ahkerasti erilaisia videopelejä. Tulitin tässä kohtaa, että videopeli sanoi, että tässä on konsoli joku kyseessä, että onko sulla joku retro-konsoli vai? Siis mä lähinnä pelaan PC:llä. Okei. Okay. Onhan mulla omistuksessa toi Nintendo Switchikin ja PlayStation 4. Ja mä aion jossain kohtaa hankkia PlayStation 5. Mutta se on ja olen nuorempana ollut lähinnä konsolipelaaja. Mut nykyään se tapahtuu käytännössä kokonaan tietokoneella. Pääosin ehkä sen takia, että mun kaveriporukka, minkä kanssa mä tykkään pelata, on niinku oikeastaan eksklusiivisesti PC-pelaajia. Niin se on vähän semmoinen juttu, että
mä voin joko pelata kavereiden kanssa, tai sitten mä voin kykkiä yksin siellä pleikkarilla. Me ollaan poikien kanssa tehty kans ihan samaa, että ollaan pelattu Minecraftia tietokoneella, ja sitten toi mun 13-vuotias saavutti vähän aikaa sitten tämmöisen kunnioitettavan iän, missä saa aloittaa striimaamisen, jos haluaa, ja vähän sitä silmällä pitää. Hän silloin joskus vuosi sitten sanoi, että hän haluaisi ottaa striimaamaan Rocket Leaguea ja jotain Overwatchia ja vastaavia niin internettiin, ja mä sitten rupesin opettelemaan striimaamisen tekniikkaa, että mitäs kaikkia jännää voi tietokoneella tehdä. Ja se on ollut oikein mielenkiintoinen matka. Vielä ei poika ole yhtään striimiä tehnyt, mutta saa nähdä, tuleeko. Minä olen itse nyt tammikuussa aloittanut striimien tekemisen, ja nyt näiden kuntavaalien tiimoilta niin olen pyrkinyt tapaamaan ihmisiä ja tekemään tämmöistä talk show-tyyppistä juttua. Jees. Onko tämä oliko sulla jo olemassa oleva joku tämmöinen mielenkiinto striimaamiseen, vai oliko se vähän sen tyylinen juttu, että kun sä kuulit, että sun lapses olisi kiinnostunut tämmöisestä, niin sä halusit vähän niin kuin nähdä ensin itse, että millainen tämä juttu on? Sekä että. Siis totta kai kun poika ilmaisen kiinnostuksen, että hän haluaa striimata ja seuraa itsekin tämmöisiä isoja striimaajia ja vähän pienempiäkin striimaajia, niin totta kai itse sitten halusin isänä sitten lähteä vähän siihen maailmaan tutustumaan, että missä lapset on. Ja olen löytänyt kyllä sen oman makuni striimien katselijana ja kuluttajana, että Twitchissä tulee vetetty aika paljon aikaa ja jonkun verran YouTuben live-striimien parissa. Twitchistä tykkää itse alustana enemmän niin kuin striimausmielessä. Mutta kyllä tämäkin video tulee sitten aikanaan YouTubeen menemään nyt, jos ja kun se teknisesti hyvin onnistuu. Niin mä laitan tämän puolueen YouTube-kanavalle, jossa niin kuin videot on kerännyt muutamia kymmeniä näyttökertoja. Et tällä hetkellä meillä tosiaan on 3 katsojaa tässä, ja katsojat totta kai on tervetulleita osallistumaan chatin kautta, ja luetaan chattia ja reagoja, jos tarvitsisi vaatii. Tämä on tosi mielenkiintoista sisällön tuottamista, ja se on hauskaa, kun mä oon sen aikakauden lapsi ja nuori, kun videochattien, yöchattien juontaminen oli kaikkein vihatuin ammatti tai semmoinen ei-toivotuin ammatti, että sinne ei kukaan halunnut, mutta käytännössä oli pakko mennä, jos halusi television näytille. Mm. Jep, nykyään se on aika niin on tietysti live-striimaaminen nyt ei ihan yksi yhteen ole samanlaista kuin mitä se joku yöchatin juontaminen, mutta kumminkin saman tyylistä toimintaa sille. Yöchatissa oli viive. Se on semmoinen asia, mitä ihmiset usein niin kuin tykkäävät tehdä. Yöchatissa oli viive, siinä oli valvoja paljon viive, ja sitten laskettiin, että nyt on minuutin viive, ja se tekee tietenkin sitä vuorovaikutusta vähän erilaista. No joo. Kyllä toi Twitchin vuorovaikutteisuus on ihan oma luokkansa niin kuin tämmöisen digimedian parissa, että ihan huikeita tyyppejä on löytynyt sekä Suomesta että maailmalta, kenen striimeissä on vierailu. Mutta hei, me ollaan politiikkastriimissä. Me puhutaan tässä tuoksossa politiikkaa, koska on kuntavaalit ja sä oot eholla kuntavaaleissa. Miten oot päätynyt politiikkaan mukaan? Minkälaiset asiat sua kiinnostaa politiikassa? No musta tuntuu, että mulla on ollut tämä päätös lähteä politiikkaan hautumassa jossain mielen sopukassa jo useamman vuoden. Et se on ollut aina semmoinen asia, että mua kiinnostaa asioiden pohdiskelu, mua kiinnostaa analyysi ja mua kiinnostaa kans niinku tietyllä tavalla väittely. Niinku ei silleen niinku riitaisasti tai väkivaltaisesti kuuvahdossa huutaminen, vaan just se, että niin kuin asiat riitelee eikä ihmiset. Ja sit mä oon tosi paljon, se ei ole edes tapahtunut täysin tietoisesti, mutta se vaan on tapahtunut niin, että kun mä oon nähnyt tai kuullut jostain poliittista debattia, niin mä oon lähtenyt analysoimaan niitä perusteluja ja argumentteja, mitä on puolin ja toisin ollut. Ja mielessäni miettinyt, että ei hemmetti, että
jos itse olisi ollut tuossa paikalla, olisi voinut pystynyt sanoa niin paljon paremmin ton. Niin siitä mulla on vähän niin kuin lähtenyt semmoinen tosi pienellä, sanotaan pienellä liekillä hautumaan semmoinen ajatus siitä, että voisi joskus lähteä politiikkaan mukaan. Oliko nyt silleen, että sä olit tässä ihan vasta, niin siis tänään, niin vaalipaneelissa mukana, että tavallaan olet päässyt nyt kokeilemaan sitä debatointia? Juu, oli se asia näin. Että mä olin tosiaan Turun ammattikorkeakoulun opiskelijakunnan tuon järjestämässä vaalipaneelissa mukana. Oliko siellä minkä verran ihmisiä, ehokkaita? Oliko kaikki edes ehokkaita? Siellä oli kun se järjestettiin sille tavallaan kahtena eri paneelina. Ensin oli ryhmä 1, missä mä olin mukana. Sitten oli välissä tämmöinen vaalitori, missä jokainen puolue sai pitää semmoisen oman breakout roomin. Tämä tapahtui siis Zoomissa. Mm-hmm. Ja sitten sen jälkeen oli toinen ryhmä. Niin siinä mun kanssa samassa ryhmässä oli 3 muuta ehdokasta. Okei. Okay. Oliko siellä, voisi kuvitella, että siinä oli opiskelijapolitiikka oli aika kovassa huudossa siinä, vai puhuttiin siellä yleispolitiikkaa? No siis siinä puhuttiin lähinnä semmoisista asioista, mitkä opiskelijoita koskee. Että ne nyt ei ollut semmoisia varsinaista koulutuspolitiikkaa sinänsä, että se liittyisi tosi konkreettisesti koulujen toimintaan tai muuhun. Mutta siinä puhuttiin julkisesta liikenteestä, siinä puhuttiin pyöräilystä, siinä puhuttiin ton Turun kampusalueen liiketoiminnasta, siitä, että miten houkutteleva alue se on yrityksille tarjota erilaisia opiskelijoiden keskuudessa kovassa huudossa olevia palveluita, niin kuin esimerkiksi jotain vuorokauden ympäri auki olevia kauppoja ja opiskelijaravintoloita ja muuta tämmöistä. Joo. Mitenkäs sitten, onko sulla jotakin erityisiä mielenkiinnon kohteita politiikassa? Oletko niinku huomannut, että jotkut tietyt politiikassa olevat aihepiirit on jotenkin lähellä sun sydäntä? No siis mä sanoisin, että mulla on niinku päällimmäisenä poliittisena ajatuksena on niinku yksilönvapaudet. Niinku mun se tavallaan nyrkkisääntö, mistä mä lähden omassa mielessäni, on, että aikuisilla ihmisillä pitää olla oikeus elää oma elämänsä niin kuin he itse haluavat, olettaen, että ei sillä toiminnalla estä muita ihmisiä elämässä niin kuin he haluaa. Että niin kuin todella paljon on lainsäädännössä semmosia lakeja, mitkä holhoaa. Enemmän tai vähemmän holhoaa nimenomaan. Että ehkä niissä on ollut tietysti, ainakin useimmissa niistä tämä on varmasti ollut hyvä ajatus taustalla, että on kannettu huolta ihmisistä. Mutta mun mielestä se menee vähän siihen, että jos niin kauan kuin sä varmistat sen, että tämä ihminen itse tietää tämmöisten toimintojen riskit ja seuraukset, että häntä ei olla johdettu harhaan, niin loppupeleissä sen päätöksen pitää olla sillä ihmisellä itsellään. Totta. Mä oon itse asiassa miettinyt sitä, että kun puhutaan vaikka suomalaisten pyhästä lehmästä alkoholista, joka on varmaan opiskelijoiden keskuudessa aika nautittu aine, niin mä oon ajatellut, että kun mä oon käynyt baarissa yöaikaan, siis elämäni aikana ihan pari kourallisen verran ehkä kertoja. Ja siellä yleensä vähän ennen valomerkkiä rupeaa tulemaan sitä, että tilataan pöytä täyteen juotavaa ja sitten kipataan se nopeasti, että pääsee sitten tukevassa nousuhumalassa lähteen kotia kohti. Ja mä oon kovasti sitä mieltä, että suomalaisen juomakulttuurin voisi tehdä tosi hyvää se, että jos valomerkki poistettaisiin. Jos ravintoloitsija sais päättää, että milloin laittaa ovet kiinni tai laittaako ollenkaan kiinni. Voisi olla hyvinkin yökerhoja, mitkä on 24/7 auki. Jolloin tiedätkö, sen viimeisen tunnin aikana ei tarvitsisi, kun portsoittaa sen viimeisen tunnin aikana, ei oikeastaan edes puutu häiriökäyttäytymiseen. Että tavallaan niin se olisi tosi paljon pienempi kynnys niin huolehtia siitä, että se
meno siellä ravintolassa on koko ajan niin kuin mukavaa. Toi kuulostaa ihan hyvältä ajatukselta. Siis mä oon miettinyt kans sitä, että tavallaan se, että lähdetään säätelemään sitä, että on joku tietty kellonaika, mihin aika on pakko mennä baarien kiinni, niin se vaan niinku luo ongelmia ihan turhaan. Et siinä näkee myös sen, että no tietysti mitä sä just sanoit, baarin sisällä tapahtuu, mutta myös siellä baarin ulkopuolella. Että se on sitten, että jos kaikki baarit jossain Turunkin kauppatorin ympäristössä menee kiinni samaan aikaan, niin se kauppatorilla oleva nakkikioski on sitten se paikka, missä kaikki ihmiset on nälkäisinä, humalassa, kiukkusina jonottamassa. Hyvällä tuurilla on vielä kylmä. Aivan. Se ei ole kenenkään etu mun mielestä. Toi on niin totta. Ja sitten varsinkin sitten se että kuinka moni ravintoloitsija sitten saattaisi laittaa kiinni ovet jo aikaisemmin, jos tuota tuntuu, jos niinku tavallaan ei olisi mitään tämmöistä niinku liiketaloudellista painetta pitää kerhoa auki yö 2 tai yö 4 saakka. Entäs sitten, siis Varsinais-Suomessa on mun mielestä puhuttu aika paljon kannabiksesta. Ja sehän on ollut aika iso teema myös täällä, niin kuin, täällä pääkaupunkiseudulla ja oikeastaan koko piraattipuolueen kuntavaalikampanjassa. Niin mitä ajatuksia sulla on, siihen, on herännyt kannabikseen liittyen Suomen yhteiskunnassa? Aika paljonkin ajatuksia. Että mitä mä nyt rupean miettimään, se mun kanta on ollut huumeissa ylipäätänsäkin jo pidemmän aikaa se, että vaikka mä itse en hirveästi mitään käytä, enkä tietenkään niin kuin oikeastaan suosittele ihmisille minkään huumeiden käyttöä, koska no, ne on käytännössä kaikki enemmän tai vähemmän epäterveellisiä. Mutta mun mielestä isompi ongelma kuin ne huumeet itsessään on se, että mitä lieveilmiöitä siitä tulee, kun ne on laittomia. Et etenkin kannabiksen kohdalla tämä on tosi itsestäänselvää, mutta mä henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että tämä ulottuu myös niinku muihinkin nykyään huumeiksi laissa määriteltäviin aineisiin. Toi hyvä painotus toi nykyään, koska just tuli tarkistettua piraattipuolueen tuossa Telegram-ryhmässä, että puhuttiin kerran huumeista, ja sitten mulla tuli mieleen yksi Kalevan juttu, missä kerrottiin, että itse asiassa 50-luvun loppupuolella on vasta poistunut heroini kaupan, niin kuin apteekeista sen takia, että se on ollut todella tehokas ja toimiva yskänlääkkeenä. Ja vuonna 1939 niin Suomi on saanut YK:lta huomautuksen, että miksi teillä kuluu niin paljon heroinia, siis niin kuin kansakuntana. Puhuttiin, oliko 30 kiloa per asukas, tai jotain, siis jotain aivan järjettömiä määriä. Tämä pitäisi katsoa Wikipediasta, mitä siinä oli, mutta siis se oli kuitenkin niin kuin kymmenkertaisia määriä muuhun maailmaan verrattuna, mitä Suomessa kuului heroiinia ennen sotia. Okei. Joo, mä en tiennytkään tuommoista. Mä tiesin suurin piirtein sen, että heroiinia ollaan käytetty joskus yskänlääkkeenä. Vai olikohan se, että se kokonaiskulutus oli 30 kiloa Suomessa, mutta joka tapauksessa puhutaan kuitenkin niinkö huumausaine mittakaavassa todella isosta määrästä, kun puhutaan kiloista eikä grammoista. Joo. Pitäisikö meidän siirtyä siihen, nyt ruvettiin puhumaan tavallaan niinkö poliittisista painotuksista, niin ootko sä ollut aina piraatti vai ootko sä tehnyt jotain tutkimusretkiä muihin puolueisiin, tutustunut muuhun poliittiseen kulttuuriin jossain muualla? Mä en ole missään muussa puolueessa koskaan ollut kuin piraateissa. Että niin mulla se politiikka on ollut aika pitkälti semmoista, että mä oon tosi paljon katsellut silloin tosi kauan aikaa sitten, niin mä oon katsellut vähän noita eri puolueita ja miettinyt, että hemmetti, kun toi tyyppi sanoi hyvän pointin tosta, mutta sitten se on mieltä tosta asiasta, niin ei. Toi tyyppi sano hyvin tosta, mutta se taas on mieltä tosta, ei. Se on niin kuin, että mä oon miettinyt sitä, että minkä takia ei ole mitään semmoista puoluetta, mikä olisi niin kuin vaan kaikissa asioissa edes suunnilleen samoin linjoilla mun kanssa.
Sitten mä aloin tekemään noita vaalikoneita. Ensimmäinen vaali, missä mä koskaan äänestin, oli eurovaalit. Niissä mä äänestin yhtä kokoomuksen ehdokasta. En sen takia, että mä olisin halunnut äänestää kokoomusta, vaan siis 2015 vaalit vai? Eli 6 vuotta sitten. 2015. Joo. Joo, silloin mä olisin ollut 20. Joo. Joo. Tässä on tuolla 14 ne vaalit, kuitenkin anyway. Mun mielestä oli 15 ne vaalit, mutta kuitenkin. Joo. Niin. Ja sit siitä eteenpäin mä oon oikeastaan... Sen jälkeen mä oon alkanut tekemään noita vaalikoneita aina, kun on vaalit ollut tulossa. Ja sit mä oon kiinnittänyt huomioon siihen, että siellä on oikeastaan aina ollut top 10 on ollut niinku 3 tai 4 tai 5 piraattia. Ja sit mä oon sen takia vähän kiinnostunut siitä, alkanut katsoa sitä, että millaisia perusteluja he on laittanut niihin kohtiin, missä he on klikannut eri tavalla kuin minä. Ja ne perustelut on aina ollut tosi fiksuja. Ja se on niinku pikkuhiljaa sit muotoutunut siihen, että oikeastaan viimeiset pari vuotta niin mä oon koko ajan ajatellut sitä, kun mulla on ollut taustalla siellä jossain sopukassa kytemässä se ajatus, että jos lähtisi politiikkaa. Mulla on oikeastaan sit ollut siitä saakka se ajatus, että no jos mä lähtisin, niin kyllä se sitten olisi aika selvää, että se olisi sitten piraattipuolue, se mun valintapuolueesta. Mähän on siis itse just sen verran vanhempi, että silloin kun mä lähdin niin kun etsimään omaa poliittista kotia, niin mä en silloin, tai silloin ei ollut vielä olemassa piraattipuoluetta. Ensimmäiset vaalit, missä mä oon saanut äänestää, niin oli vuonna 2000, jos en väärin muista. Tai... Siis vuonna 2000 mä oon ollut 18-vuotias. Ja mulla on mielikuva, että silloin olisi ollut, vuonna 2000 olisi ollut kuntavaalit. Ja niihin vaaleihin mua pyydettiin eholle keskustapuolueen listoille. Ja sitten en lähtenyt mukaan, koska olen pieneltä paikkakunnalta ja ajattelin, että loppujen lopuksi olisin syönyt vähän turhan paljon ääniä tädiltäni. Ja se oli vähän semmoinen lukiolaispojan ajatus, että en lähde näissä vaaleissa eholle. Ja kuitenkin niin kuin aina on politiikka jollain tasolla kiinnostanut. Ja sitten ylioppilaskunnan aikoihin mä lähdin Oulun yliopistoon lukemaan matematiikkaa ja sitten siellä sitten lähdin keskustaopiskelijoiden mukaan ja olin mä jossakin vaiheessa olin ihan keskustaopiskelijoiden hallituksessa valtakunnallisesti, että niinku tämmönen vastuunkantajan rooli aika nopeasti niinku poikii semmoisia luottamustomia paikkoja, missä sitä vastuuta tosiaankin saa kantaa. Ja sitten 2009 olisiko ollut, niin kesken sen oman valtakunnallisen poliittisen urani huipentuman keskustapuolueessa, niin laitoin viestiä niin nuorisojärjestön puheenjohtajalle, että nyt on semmoinen tilanne, että kun tuntuu, että keskustapuolueessa ei ymmärtä internettiä, ei hölkäsen pöläystä. Eli kun puhutaan Twitteristä, niin joutuu aloittamaan, että Twitter on sellainen sosiaalinen media. Joutuu vähän tämän rautakankasta niin nuorillekin ihmisille, että mitä on sosiaalinen media vuonna 2009. Ja silloin Facebookkin oli ollut olemassa jo monta vuotta. Ja sitten se että miten ihmisten tietoturva ja yksilön vapaudet tai siis tietosuoja on merkittävä asia internetissä, miten ihmisten tulee olla niinku vapaita toimimaan, ilmaisemaan itseään internetissä. Niin näistä asioista niin ei minkäänlaista vastakaikkoa tullut sieltä, ja sitten siinä kohtaa piraattipuolella oli jo sen verran tullut julkisuutta, että mä tiesin, että tuolla on ihmisiä, jotka ymmärtää tästä teemasta, mikä mua kiinnostaa. Joo. Ja sitten menikin melkein 10 vuotta, että pyörin lähinnä niin kuin rivijäsenenä, kävin kokouksissa ja keittelemässä kahvia ja vaaliteltavalla juttelemassa niitä näitä mukavia. Ja sitten 2019, kun avautui tuo puolue, tai perustin puolueen valtuusto, niin sitten siinä kohtaa totesin, että toihan on mulle oikein kiva paikka. Että mä en ole
koskaan tykännyt olla oikein niin täysin etulinjassa ajamassa asioita. Mä oon paljon mieluummin ollut semmoinen hämähäkki, jolla on puhelinnumerossa riittävästi kontakteja, että pystyy soittamaan omalle kansanedustajalle, pystyy soittamaan omalle europarlamentaarikolle, pystyy soittamaan omalle ministerille. Että hei, tämmöinen juttu olisi vähän niin kuin lopparimeiningillä. Ja yes. Sitten puoluevaltuuston piraattipuolueessa on semmoinen paikka, missä tavallaan pidetään huolta siitä, että puoluehallitus toimii sen mukaan niin kuin puolueen kenttä ja jäsenistö toivoo. Tämmöinen vallanvahtikoira vähän niin kuin sisäisesti. Yes. Mut mitä jos siirryttäisiin näihin vaaleihin? Onko nämä nyt ensimmäiset vaalit sulla? Juu, on. Mä tosiaan niin tuossa viime vuoden muistaakseni alkusyksystä niin laitoin piraatteihin. Taisin samaan aikaan laittaa ton jäsenhakemuksen ja ton ehdokas hakemuksen, jos en ihan väärin muista. Saattaa olla, että laitoin jäsenhakemuksen jonkun verran aikaisemminkin, mutta tämmöinen muistikuva mulla olisi. Ja heti suoraan niin kuin ytimeen Varsinais-Suomen piraattien puheenjohtajaksi. Juu, no mä sain sitten vähän sen jälkeen puhelua Riikalta, ja hän kysyi, että olisinko mä halukas lähtemään tuohon piiriyhdistyksen toimintaan mukaan. Kun mä sanoin, että joo, niin sitten hän kysyi, että no, olisiko mulla kiinnostusta vaikka niin kuin ihan puheenjohtajaksikin lähteä. No mä sanoin, että no mikä ettei, kunhan se ei hirveästi teitä haittaa, että mulla ei siitä ole ennestään kokemusta. Ja hän sanoi, että ei ole haittaa. Riikka on tosiaan meidän puolueen puheenjohtaja, että se varmaan tuntui ihan kivalta, kun puolueen puheenjohtaja, että hei, lähdetkö vetämään meidän piiriä? No joo, kyllähän siitä tuli semmoinen tietty itsetunnon boosti, että tuntee olonsa tärkeäksi. Tämähän on siis piraattipuolue on siinä mielessä hieno organisaatio, että kun kaikki toimii vapaaehtoispohjalta, niin tavallaan aika helposti saa tehdä asioita, jos ei vaan tee tyhmyyksiä. Ja miten myös puolueen puheenjohtaja, kun on vapaaehtoisvoimin tekemässä töitä, niin tulee just aina jotain videokuvaa, että hei, täällä nyt ollaan listaremässä Porvoossa julisteita, ja tässä nyt käytiin viemässä Järvenpäähän, käytiin viemässä julisteita paikalle, käytiin ruuamassa Tuusulaan julisteita seinälle ja näin päin pois. Kuntavaalit on tämmöinen oikein talkootyön suurnäyte kaikissa puolueissa. Jep. Joo, mä oon itekin viimeisen viikon aikana, niin varmaan lähemmäs 20 tuntia nyt käyttänyt kaikkeen mahdolliseen vaaleihin liittyvää kamaa. Esimerkiksi liisteröinyt just noita Kaarinan vaalijulisteita. Minkälainen pöhinä teillä Varsinais-Suomessa tällä hetkellä? Ihan kohtalainen. Meillä on joka maanantai aina iltapäivällä tämmöisiä pieniä jitsitapaamisia, missä me vähän niin kuin vaan vapaamuotoisesti kokoonnutaan sinne. Jutellaan, mitä on ihmiset esimerkiksi tehnyt viimeisen viikon aikana. Onko politiikan maailmasta tullut eteen mitään isoja uutisia, mistä haluaa jutella. Ja sitten ollaan kans, etenkin nyt kun vaalit on lähestynyt, niin ollaan koordinoitu sitä, että mitä kaikkea pitää tehdä esimerkiksi ensi viikon maanantaihin mennessä, kuka tekee mitäkin, kuka soittaa kenellekin, kuka selvittää mitäkin. Tämmöistä koordinaatiotyötä ollaan tehty sitten aina kerran viikossa, niin sillä ollaan saatu ihan hyvin hommat hoitumaan. Toi on muuten semmoinen juttu, että sitten joskus aikanaan, kun haet töihin tai työharjoittelua, mä en tiedä itse asiassa missä vaiheessa sulla on opinnut tällä hetkellä, alussa vai loppuvaiheessa? Se on erittäin hyvä kysymys, sen kun tietäisi. Mulla on opinnot siinä vaiheessa, että mä oon itse asiassa tänä kesänä tekemässä justiinsa ton mun alakohtaisen harjoittelun, että varmaan kun sulla on sama ala, niin todennäköisesti on samanlainen. Tämä yleisharjoittelu on ensin ja sitten. Ja sitten on alakohtainen ja sitten on ammattiharjoittelu. Meillä on kaksi. Okei. Joo, mutta mulla on tosiaan se niin kuin alakohtainen, se keskimmäinen harjoittelu. Aivan. Alkamassa nyt kesällä. Joo, siis sitten kun haet töihin, niin suosittelen laittamaan, jos CV:ssä muuten ei ole turha niin täytetty, niin laittaa sinne vaan sen loppuun, että luottamustoimet.
otsikon alle laittaa sen, että Varsinais-Suomen Piraattien puheenjohtaja, ja sitten kun kysytään, että mitäs tämä sisältää, niin tämä sisältää tämmöistä hyvin, hyvin tämmöistä projektityöskentelyä, just tämmöistä niin kuin, hahmottamista, mitä tarvii tehdä ja sen huolehtimista, että asiat tulee tehtyä. Että niin semmoinen projektin johtaminen on aika kovaa huutoa työmarkkinoilla, varsinkin IT-alalla. Jep. Onko teillä, mä oon ymmärtänyt, että Varsinais-Suomessa on ihan lähestulukoon pääkaupunkiseudun tasoa ollut koronauhkaa. Onko se näkynyt kovasti tuolla tavallaan kaduilla, turuilla, toreilla? No joo, onhan Turussa ollut aikamoinen koronatilanne. Et tietysti, no eihän se nyt tartuntamäärissä ole ollut niin kuin Helsingin tasolla, mutta toisaalta Helsingissä on ihmisiäkin paljon enemmän kuin Turussa. Kyllä se on jonkun verran näkynyt. Mun nyt on tietysti tavallaan vähän pahaa sitä lähteä tarkasti arvioimaan, koska mä oon itse sulkeutunut niin ankarasti omaan asuntooni, että mä en hirveän paljon liiku tuolla turuilla ja toreilla katsomassa, että miten paljon muita ihmisiä siinä liikkuu. Mutta kyllä mulla semmoinen käsitys on, että ihan niin kuin selkeästi vähemmän ihmisiä kuin mitä normaalisti. Että tossa nyt tuli hetki sitten, oli semmoinen muutama päivä putkeen, kun oli kunnon helteet, niin silloin toi Aurajoen ranta täytty kyllä ihmisistä. Mutta käsittääkseni sielläkin ainakin suurin osa ihmisistä yritti pitää turvavälejä muihin porukoihin. Et varmasti parantamisen varaa on, mutta kyllä siellä ihmiset ainakin yrittää. No kaupassahan kuitenkin pitää käydä, niin onko siellä kaupassa sitten näkynyt ihan näitä ehokkaita? Tai noilla kävelykadulla tai jossakin kauppakeskusten nurkilla niin ehokkaita jakamassa flaikkoa tai jotain, että äänestäkää minua? Ei ole näkynyt mitään, mutta me ollaan itse asiassa mietitty nyt just Varsinais-Suomen porukan kanssa sitä, että mahdollisesti esimerkiksi ensi viikolla niin me voitaisiin jollain 2 tai 3 tai vaikka 4 hengen porukalla niin mennä tuohon johonkin kauppatorilähistölle jakamaan noita flaikkuja, kun Riikka kävi justiinsa reilu viikko sitten muistaakseni, niin toimitti tänne Turkuun just. Toimittiin noita vaalijulisseita ison kasan. Onko sulla näitä flaikkoja sen, jossa on lähetty? No, mä en ole mitään nähnyt niitä vielä kertaakaan. On mulla pikku hetki. Okei, no nää nyt on näitä englanninkielisiä. Joo. Tässä on siis hetkinen käsittääkseni suomeksi ja myös ruotsiksi on versiot. Joo. Mutta tässä on näkyy, että millainen tämä englanninkielinen versio on. Joo. Onko se toisella puolella, toisella kielellä? Ei, siinä on vähän lisää tämmöistä tarkempaa tietoa. Aivan. Toihan on kyllä siis todella tyylikäs oliste, tai tämmöinen flaikku. Jep. Joo, ja tässä on mun mielestä on hyvä tämä, tässä on tämä pilvi, mistä pilkottaa valvontakamera. Ja se on hyvä tämmöinen niin kuin katseen vangitsija. Joo. Tykkään itsekin. Se on huvittavaa, kun toki on niin kuin puolueen puheenjohtajan graafisen silmän niin kuin taidon näytet toki juliste, että niin kuin näissä vaaleissa niin kuin, siis ei voi kuin hattua nostaa sille, jos hattu olisi, sille mitä Riikka on näissä saanut aikaisemmin puheenjohtajan paikassa. Hän on kantanut tosi paljon vastuuta just niin kuin graafista suunnittelusta ja muusta vastaavasta, että ei varmaan missään muussa puolueessa niin kuin puheenjohtajan vastuulle ja semmoista osaa. Tokihan niitä olisi voinut delegoida, ja jos olisi ollut lähipiirissä joku toinen, joka tekee, ja onhan meillä useana vuotena ollutkin niin kuin tosi lahjakkaita, osaavia, graafisia ihmisiä tekemässä julistetaan näin päin pois. Mut yep. Se on hauskaa, siis näin 39-vuotiaana voin sanoa, että siis Piraattien piirissä tuntuu tosi keski-ikäiseltä välillä tämmöinen niin ruuhkavuodet alkaa pikkuhiljaa olla ohitte ja uraa pääsee ehkä tekemään työmaailmassa ja näin päin pois. Mutta sitten missä tahansa muussa puolueessa, niin 39-vuotias, niin
Osaatko kuvitella, että voisi joku 39-vuotias keskusta, vaikka keskustapuolueesta tai kokoomusta olla neuvottelemassa vaalilautakuntien sisäisen kokoonpanoa kaupungintalolla? Joo, vähän erikoinen ajatus se on. Joo, siis se tämä niinku aika tää niinku ikäkäsitys tai se porukka missä pyörin, niin se on jännä mitä niinku pääsee tekemään, kun on semmoinen puolue, missä on tarve tekijöille. Onko sulla mielikuvaa, miten piraatit on toimineet valtuustossa tällä valtuustokaudella? No ei hirveästi oikeastaan. Et meillähän tuli viime kuntavaaleissa parikin tämmöistä läpimenoa, mutta sitten siinä toisaalta muistaakseni, no Petrus ainakin lähti pois piraateista, muodosti oman puolueensa. Sitten muistaakseni toinenkin piraattien Arto Lampilla Jyväskylässä niin pääsi läpi, että nyt on eholla vihreissä. Ja joo. Sitten itse asiassa Espoossa meillä on ollut kaksi varavaltuutettua. Ja nyt toinen tai se ensimmäinen varavaltuutettu Janne Paalijärvi niin lähti sitten tuonne Mustasaareen Vaasan viereen, ja näissä vaaleissa muistaakseni ei ole eholla. Ja sitten nämä muut niin kuin, tavallaan vaikutuspaikat kuntapolitiikassa on tullut sitten niin kuin, näiden valtuutettujen ja varavaltuutettujen tavallaan siivellä, kun kaikki lautakuntiin, toimikuntiin, kaikkiin niin kuin, siis kunnallisten liikelaitosten tai yhtiöiden johtokuntiin tarvitaan ihmisiä. Niin sitten niihin paikkoihin menee sitten myös muita kuin valtuutettuja, ja se käytännössä menee silleen, että hei, tiedättekö te tähän paikkaan sopivaa ihmiset, että teillä nyt olisi tämän teidän vaalituloksen perusteella oikeus nimetä tänne ihmisiä ja näin päin pois. Niin se on tosi mielenkiintoinen juttu miten tuo kuntavaalituloksella on tosi paljon vaikutusta. Ja esimerkiksi Jyväskylässä nyt Arto on ajanut isosti avoimuutta kuntapolitiikkaan, päätöksentekoon, niiden päätösten valmisteluprosesseihin, ja siellä Jyväskylässä on ruvettu striimaamaan nettiin lautakuntien kokouksia. Loistavaa. Se tuli piraattien aloitteesta, ja se olisikohan tässä kohtaa ollut, että siinä haettiin, en mene vannomaan mistä, En mene arvailemaan, että mistä tuki haettiin, kun valtuustoaloitteisiin tarvitaan niin vähintään kahden valtuutetun allekirjoitus. Ja kun Jyväskylässä oli yhden valtuutetun ryhmä, niin käytännössä piti hakea niin toiselta valtuutetulta jostain muusta ryhmästä tuki sille. Ja tämä on ollut piraateille tosi herkullinen tilanne, koska käytännössä kun piraatit on ollut vasemmisto-oikeistoakselin ulkopuolella hyvin tiukasti ja viestitty aktiivisesti sitä, että me ei olla vasemmistossa, me ei olla oikeistossa, vaan me poimitaan sekä vasemmalta että oikealta parhaita käytäntöjä. Jep. Aina sen mukaan, että mikä milloinkin ongelma on, ja sitten lähdetään hakemaan sitä tukea sitten muista puolueista sieltä, mistä tukea on löydettävissä. Ja sekä Jyväskylässä että Helsingissä niin piraateilla on tosi yhteistyökykyinen maine. Eli me ollaan lähdetty tekemään hyviä aloitteita. Ollaan tunnistettu oikeasti kuntalaisia koskevia ongelmia, ja ne aloitteet on ollut semmoista, niihin on löydetty tuki, ja ollaan lähdetty niin kuin muokkaamaan just sitä tavallaan aloitteen sisältöä sen mukaan, miten siis tavallaan se vuorovaikutuksessa muiden ryhmien kanssa, mitä he tarvitsevat, niin piraateilla on tosi tämmöinen sovitteleva ja aikaansaava maine, että me ollaan oltu valtuustossa tosi paljon niin kuin kokoamme aikaansaavampia. Ja Espoon valtuustossa niin meillä oli vaaliliiton takia oli käytännössä se valtuutetun paikka oli liberaalipuolueella. Että mä en ihan varmaa, että minkä verran meidän ihmiset pääsi valtuustossa käyttämään puheenvuoroja tai muuta vastaavaa, mutta taas lautakunnissa ja toimikunnissa niin on ollut tosi niin kuin merkittävääkin valmisteluhommaa periaatteessa. Okei. Ja sitten Uudenmaan piraatit on nyt niin osallistuneet tähän emopuolueen kampanjaan ihan rahallisesti sen takia, että Espoon ja no varsinkin nämä Espoon lautakuntapaikat ja nämä luottamustoimet, niin ne on ihan rahakkaita, kun
käytännössä neljäsosa, 25% sitä palkkiosta niin on maksettu puolen verona puolueelle, perustuu kuntalakiin, niin uudemman pirateille on kertynyt sen verran rahapuskuri, että täällä on pystytty näissä vaaleissa käyttämään jonkun verran rahaa kampanjointiinkin. Okei. Ja nyt kun katselin näitä puolueen lukuja, niin olikohan se, että puolueen budjetista neljäsosa tuli näistä luottamustoimimaksuista. Eli luottamustoimimaksujen neljänneksistä, mitä on maksettu niin näiden luottamustoimisaalioiden bruttotuloista. Eli se menee sillä lailla, että sitä, se, että otetaan bruttotulo, sitä heitetään 25% puolueelle, ja sitä bruttotulosta lasketaan myös tulovero. Juh. Eli käytännössä pystyy suoraan laskemaan yhteyttä, jos tuloveroa maksaa 20% ja puolueelle 25%, niin sitten käytännössä 45% jää käteen. Tai 45% lähtee pois niin. Sitä palkkiosta, mutta kuitenkin puhutaan sadoista euroista kuukaudessa, mitä niin luottamustoimessa oli jollekin helposti jää käteen, jos on kokouksia. Jep. Mutta tämä on semmoinen kuvio mitä niin tosi, mistä myös isojen puolueiden paikallisyhdistykset, piirit, kunta ja kaupungin osa ja kaikki tämmöiset niin yhdistykset, niin niiden rahoitus perustuu käytännössä luottamustoimimaksuihin aika isolta osalta. Joo, tietysti ne isommat puolueet saa sitten myös sitä puoluetukea, mikä taas muodostaa aika ison osan kans budjeteista. Me ollaan nyt puhuttu tässä semmoinen 45 minuuttia. Ja voitaisiin miettiä sitä, että onko sulla, miten tässä on nyt varsinaisen vaalipäivän on aikaa karvavajaa 3 viikkoa. Kaksi viikkoa ennakkoäänestystä, sitten on välissä torstai, perjantai, lauantai, niinkö tämmöistä, onko sulla joku nimitys sillä niinkö ajalla, mikä on ennakkoäänestyksen ja varsinaisen vaalipäivän välissä. Käsittääkseni silloin ei ole kauhean suotavaa edes kampanjoa, mutta tämän ennakkoäänestysajan, tämä 2 viikkoa, niin onko sulla suunnitelmia, missä sua voi nähdä, missä sinun saa yhteyden? No siis mua voi mahdollisesti nähdä tuolla fyysisesti siellä Turun keskustan paikkeilla, riippuen siitä, että lähdetäänkö me sitten noiden muiden Varsinais-Suomen tyyppien kanssa jakamaan niitä flaikkuja sinne. Mua voi nähdä netissä, mulle voi jutella, mä löydyn Twitteristä siellä kautta, tai @kodpyry. Facebookissa mä löydyn facebook.com kautta, oliko se nyt Saarella Pyry, muistaakseni, kyllä Saarella Pyry, sieltä löytyy. Oliko joku ihan puolue, taisi olla joku Pyry Saarella tai joku? Mulla ainakin tulee ihan kuvaa laittaa urlläksi facebook.com kautta Saarella Pyry, okay. Niin se vie oikealle sivulle. YouTubesta löydyn nimellä Kodpyry. Onko sulla minkä verran sisältöä YouTubessa? Suhteellisen paljonkin, mutta käytännössä kaikki siitä on tosi vanhaa, että mä aloitin YouTubeamisen yläasteella. Ja sitten mä en ole viimeiseen varmaan 3 vuoteen niin kovin aktiivisesti sinne laittanut mitään sisältöä, mutta mä oon itse asiassa just nyt tekemässä semmoista videota, missä mä käsittelen semmoisia yleisiä ennakkoluuloja ja väärinkäsityksiä piraattipuolueeseen liittyen, minkä mä yritän saada joko tänään tai huomenna uploadattua okay. YouTubeen. Niin sulla on valmista materiaalia jo tehty kuvattuna sieltä sitä varten? Juu on. Ja sitten sen jälkeen mä aion, jos vaan suinkin ehdin ja jaksan, kun mulla on nyt töitäkin tässä samalla, minkä kanssa täytyy tapella, niin aion myös kuvata ihan erillisen niin kuin vaalimainosvideon, minkä mä sit todennäköisesti laitan ainakin YouTubessa pyörimään joihinkin videoiden alkuihin. Kuulostaa kyllä hyvältä, ja tosiaan tämän videon, mikä mulla nyt on menossa tuonne tuolla toisessa huoneessa olevan koneen kovalevylle, niin saat totta kai omaan käyttöön ja ihan siis Creative Commons lisenssin mukaisesti saat pätkiä sitä, miten haluat sitä kuvamateriaalia käyttöön ja näin päin pois. Että tää Twitch on mun mielestä tosi hyvä niin materiaalin lähe tosi monenlaiseen YouTube-sisältöönkin. YouTubessa vaan kannattaa olla tosiaan vähän tiiviimpää ilmaisua. Tässä on se vuorovaikutteisuus, mikä on mahdollista, niin
jos vaan, onko sulla Twitchissä tota, tunnusta? Joo, mulla on 20 tunnusta, joista se, mitä mä oikeasti käytän, on toi I am mildly disgruntled, millä mä oon joskus kommentoinut johonkin sunkin striimiin. Aivan. Joo, se oli se, mikä tota noin, se kanava nimi syntyi siitä, että mulla oli Twitch-kanava. Sitten mä unohdin sen salasanan, ja kun mä yritin vaihtaa sitä salasanaa, nollata sitä, niin sitten mä huomasin, että se luukku.com sähköpostiosoite, millä mä olin sen tilin luonut, oli vanhentunut ja Luukku oli poistanut sen osoitteen. Niin tota... Ei, se on ihan saatavilla. Ja sitten ruveta tekemään uutta Twitch-käyttäjätunnusta ja sitten siihen nimeksi tuli mun sen hetkistä tunnetilaa hyvin kuvaava I am mildly disgruntled. Onko se vähän niin turhautunut se disgruntled vai mitä se tarkoittaa? Kun... Tämä joo, niin turhautunut tai ärsyyntynyt. Okei. Okay. Se on jotenkin tämmöinen onomatopoottisen, on tämmöinen... Joo, disgruntled. Joo, kyllä. Eli tota, onko mahdollista, että sua saatettaisiin nähdä jopa Twitchissä? On se ihan mahdollista. Kyllä mä olen tota, niihin aikoihin, kun mä aktiivisemmin YouTubasin, niin mä silloin tällöin myös striimasin Twitchissä. Ja se on asia, mikä mulla on kans siinä niinku tavallaan hautumassa siellä jossain aivojen sopukoissa, että hitto voisi sitäkin alkaa taas tekemään pitkästä aikaa. Disgruntled. Mä... Siinä on vähän kirjoitettavaa. Mighty Disgruntled Max. Ei. No, jos löydät tämän meidän streamin, niin heitä ihmeessä tota, rivi tuonne chattiin, niin pääsee porukka seuraamaan sinua, että jos vaikka sattuisi hyvä tuuri käymään ennen vaaleja, vielä nähtäisi joku striimikin sinulta. Tykkäisin kyllä kovasti semmosesta. Mäpä laitan tänne. Tämmönen shoutout-kulttuuri kuitenkin kuuluu olennaiset kuuluu Twitchiin ja tuota, ihmiset kuitenkin etsii koko ajan uutta sisältöä, mitä katsoo ja kuluttaa ja näin päin pois. Jep, nyt tuli viesti sieltä. Sitä kautta voi sitten joku halukas löytää mut. Noin. Meillä on ollut koko ajan aika tällainen maltillinen määrä katsoja. Ollaan saatu keskittyä ihan tähän tämmöiseen jutusteluun, kiireettömyyteen. Mä oon näissä meidän striimeissä nimenomaan pyrkinyt siihen, että tota, kuljetetaan tätä juttua sillä kiireettömästi. Tota, mulle itselle on ollut tosi tärkeää se, että kun tällä pallolla, kun talustellaan, niin mehän ei olla täällä yksin. Niin tavallaan se, että miten meistä on tullut meitä, niin tuota, siihen on vaikuttanut yleensä muita ihmisiä. Ja niin kuin poliittisessa mielessä ainakin mä oon tosi kiitollinen esimerkiksi Riikka Niemiselle, joka on meidän piirin puheenjohtajana ja tällä hetkellä puolueen puheenjohtajana vaikuttaa. Että hänen kanssaan on ollut ihan huikea tehdä töitä nimenomaan sen takia, että hän on vastuunkantaja. Ja silloin me saadaan niin kuin sitä työkuormaa jaettua tosi näppärästi. Ja sitten tota, Janne Paalijärvi on yksi aika tärkeä usvi, nimimerkillä netissä pyörivä heppuli, aivan älyttömän tärkeä niin kuin poliittisesti mulla niin kuin yksi esikuvia. Se Petrus Pennasen tota, toi tapa toimia valtuustossa on ollut vaikuttavaa. Se on antanut mulle niinku uskoa siihen, että niinku ihan oikeasti piraattipolitiikka voi tehdä valtuustossa, voi tehdä vaikuttavia asioita. Ja mä arvostan hänen työtään valtuutettuna tosi paljon. Ja tota, Jonna Purojärvi, joka oli meidän puolueen puheenjohtajana aikaisempina vuosina, aivan huikea tyyppi, oli tässä vähän aikaa sitten mun striimissä vieraana. Hän on nykyään Maarit Möller, meni naimisiin ja vaihtoi kutsumaan nimensäkin samalla. Ja hän on kans Arton mukana lähtenyt vihreisiin Jyväskylässä. Mutta ihan huikeita tyyppejä on tutustunut ja törmännyt tällä
pirateissa toimissa, niin onko sulla jotain ihmisiä tai jotain organisaatio tai muita vastaavaa, mistä voit kiittää sitä, missä tällä hetkellä olet? No onhan sitä totta kai, että ylipäänsä kukaan ihminen ei just elä tyhjiössä. Että kaikki ne ihmiset, joiden kanssa mä oon elämäni mittaan keskustellut, tehnyt yhteistyötä, tehnyt yhtään mitään, niin ovat omalta pieneltä osaltaan vaikuttaneet siihen, että millaiseksi ihmiseksi mä oon tullut. Että totta kai menee niin kuin perheenjäsenille, kavereille, avovaimolle, kaikille heille menee kiitokset siitä, että käytännössä ovat enemmän tai vähemmän muovanneet mut sellaiseksi henkilöksi, mikä mä tänään oon. Ja jos nyt lähdetään ihan nimellä joitain kiittämään, niin tosiaan Riikka Niemisen kannustuksestahan mä käytännössä tulin aktiivisesti tähän Varsinais-Suomen piiriyhdistyksen toimintaan mukaan, että en varmaan olisi tällä hetkellä esim. Just piiriyhdistyksen puheenjohtajana, jos Riikka ei olisi innostuneena lähtenyt mua siihen tsemppaamaan. Ja sitten kun sinne piiriyhdistykseen tuli mukaan, niin siellä on ollut Sebastian, Antti, Taisto, on ollut semmosia, ketkä on ollut tehnyt tosi hyvää yhteistyötä mun kanssa. Ja jeesannut mua aina silloin, kun mulla on joku asia ollut epäselvää, kun on ollut kysymyksiä siitä, että miten täytyisi toimia. Meillä on kanssa tullut toi Jussi Jokinen, joka on kanssa meidän ehdokkaana Turussa. Hän ei siinä niin kuin, piiriyhdistyksen hallituksessa istu, mutta hänkin on osallistunut näihin maanantaisiin Jitsi-tapaamisiin tosi aktiivisesti. Ja häneltä on saanut myös hyviä ajatuksia ilmoille. Missä te olette nyt, missä osoitteessa te olette Varsinais-Suomessa? Oletko te jossain vakiosoitteessa olleet? Joo, siis toi jitsi.piraattipuolue.fi kautta Turku on ollut se, missä me ollaan hengattu. Joo, kun siis meillä on ollut maanantaisin ja keskiviikkoisin, niin kuin, siis oli alun perin Uudellamaalla, oli tämmöinen Uudenmaan piraatit lopulla oleva osoite, ja nyt me sitten ollaan oltu vaalitelta loppuisessa osoitteessa ollaan, että nämä, siis mä laitan linkit tuohon chattiin. Tuossa on toi Turku. Mulla on normaalisti slimausit päässä, niin pitää se riistää tuonne ylänäytölle kattoessa. Tuossa vaaliteltassa tosiaan huomenna 8 aikaan on seuraava juttelutuokio. Se on käytännössä tässä samassa alustassa, missä mekin nyt jutellaan tässä Jitsissä, niin sinne pääsee ihan selaimella liittyen. Ja nyt on tosiaan, siis jotenkin tuntui tosi kivalta kun siis vuosi sitten meillä täällä Vantaalla otettiin käyttöön niin kuin apotti vähän isommasti. Ja sitten kun tuli koronasysteemit ja etävastaanotot ja tämmöiset, niin sitten huomasin, että siellä etävastaanotossa niin on tämmöinen heidän itse hostaama videokeskustelujuttu, joka oli sovellus ja muuta vastaavaa, niin tunnistin käyttöliittymän. Oli täsmälleen sama Jitsi, mitä me käytetään täällä Piraattipuolueessa. Niin siellä on isolla rahalla ostettu käyttöön. Tämä open source maailma on kyllä hienoa. On. Ja tosiaan en mä varmaan striimaisi, jos mun pojat ei olisi kannustaneet niin kovasti striimaamaan, ja ne on tykänneet kyllä tosi paljon niin siitä, että isi striimaa Minecraftia tai Starcraftia tai mitä ikinä tuleekaan striimattua jutustelua. Niin, Joo, sitä oli kiva itsekin, kun jossain kohtaa hetken aikaa seurasin jotain semmoista striimiä, missä pelasit Minecraftia. Muistaakseni sulla oli jonkun sortin tämmönen setupi, että aina jos sä kuolet, niin se teleporttaa sut johonkin tosi kauas. Että se oli semmoinen vähän niin kuin melkein
hardcore tai mikä se olikaan. Joo, semi-hardcore se niin. Systeemi on, koska siis jotenkin ärsyttää striimatessa kulkee valikossa ja odotella, että nyt se maailma latautuu ja näin päin pois. Paljon mieluummin, jos mä kuolen, niin sitten se vaan heittää mut jonnekin uuteen paikkaan ja pääsee tyhjällä inimillä aloittaa alusta ja ei tarvi odottaa sitä maailman latautumista juurikaan. Niin se on jotenkin tosi mielenkiintoinen juttu ja siinä on tehty komentokuutioilla semmoinen tarkkaileva hässäkkä, mikä tekee sen teleporttauksen. Se on tosi mielenkiintoinen, miten sitä pystyy niin tämmöistä tietoteknistä harrastusta viemään eteenpäin. Jees, mutta se on kyllä ollut, se oli kiva seurata siinä, kun silloin tällöin, sulla taisi just striimissä niin olla sun lapset silleen, he oli siinä jossain, olisiko ollut samassa huoneessa, mutta jossain vähän sivummalla, niin sitä teidän jutustelua, kun sä näytit heille, kun sä löysit jonkun, mikä se nyt olikaan, se joku tosi söpö eläin, minkä sä Minecraftissa löysit. Axolotli olisiko ollut. Axolotli. Niin sit sä näytit sitä heille, kun sä löysit Axolotli. Pitääpä muuten ihan oikeasti pistää jossakin kohtaa, taas striimit tuli, että se on taas muutama viikko mennyt eteenpäin Minecraftin snapshot-versio, että se on niinkö, siis lähestymässä sen 1.17 julkaisu. Niin täytyypä taas käydä katsomassa, että mitä kaikkea siellä on tehty ja pistää uutta striimiä tulille tässä ihan lähipäivinä. Uskaltaisiko sitä luvata? Ylihuomenna kuitenkin mulle tulee siis Riikka, taas tulee mulle vieraaksi. Me tehdään semmoinen tavallaan valmistautuminen tuohon niin pienpuolueiden vaalitenttiin, että me niin keskustellaan oikeasti politiikasta, niistä asioista, mitkä on piraattipuolueet tärkeitä, mitä asioita me halutaan valtuustoihin viedä, meidän kuntavaaliohjelmaa. Ja se on semmoinen vähän erityyppinen jutustelu, mutta kuitenkin ihan samalla tavalla ajatellaan, että kiireettömästi samalla puolella ollen jutustellaan, niin se on hyvä valmistautumista sitten Riikalle sinne TV-tenttiin. Yes. Tuleeko sinulla mieleen jotain lisää vai ruvetaanko lopettelemaan tässä, mitä olet mieltä? No mulle ei oikeastaan tule tässä mieleen mitään muuta. Et me ollaan nyt saatu juteltua aika hyvin asioista maan ja taivaan välillä. Okei. Kiitoksia striimistä tosi paljon. Oli kiva nähdä, oli kiva kuulla sinua. Sulla on tosiaankin tosiaan hyvinkin internettiin sopiva ääni. Miellyttävää kuunnella. Okei, kiitos. Ja ulkoasu on, jotenkin tuntuu mukavalta. Mukava oli tutustua sinuun. Tämä on ensimmäinen kerta, kun me nähdään tai jutellaan. Kiitos tosi paljon. Ja mä nyt heitän sulta ton äänen pois päältä. Ja sitten vaihan tuohon otsaketeksti, että kiitos striimistä, ja sitten sen jälkeen mä vaihan tuon meidän lopputekstin ja heitän nämä äänet pois päältä, niin päästään sitten vähän käymään asioita läpi tässä NS Offstream. Kiitos katsojille. Ja noin. Kiitos tosi paljon teille, jotka olitte mukana striimissä. Minä tosiaan poistun tässä ja seuraava striimi on mulla ylihuomenna.